kellosta valmistautuu Alma, Vili, Roni. Ja Kakelija Tanjalle radalta 20 virhepistettä. Lisäksi ihanen aika ylittyy ajan ollessa 60 ja 17. No meillä kasahti kans kekit. Siis mä en ymmärrä minkä takia niiden pitää kisoilla kosahtaa, kun ne ei reineissä ikinä kosahtaa. Radalle kumi Alma ja Minna Hänninen Oulun seudun Kenneli Agility-seurasta. Valmistautuu Vili, Roni